Reggae roots. Nyt menee päälle ja sit taas syödään. Kuoritaan perunat. Leipävehtellä. Ainut vaihtoehto. Sanoit sä jotain? En. Se oli mun alter ego. Ei, se oli tää jätkä heijastus täältä mikrosta. Niin meinaat tehdä tuolla mikrolla jotain vaan. All noodles. This is a potato. Täällä ei ollut leikkuulautaa, niin otetaan meidän leikkuulauta muoveesta. Masterchef. Kaikki ekalla. Ekalla päälle. Ekalla. Ai. Jatka pelkää siellä. Ota, no niin. Herran tupeen. No niin, ja sitten kuoritaan valkosipuli. Älkää hinta siitä. Naura jos naurattu. Ja kun se olikin vasta ensimmäinen. Miettikää, baarista vajaa 2 euroa. Meidän hellan nimi on Thor ja se toimii kaasulla. Vähän me kuollaan tänne. Kaasutor. Chorizo. Espanjalainen tämmönen maustettu makkara. Todella hyvää. Espanjalainen kaasuliesi. Turvallisin juttu mitä on maailmassa. No niin, tää on nyt sitten meillä lähimpänä paistilastaa. Heitetään ne lattialle. Kananmunat lattialle. Hyvä. No mitkään ei mennyt lattialle. Haetaan kananmunat lattialta. Paras sukkia. Joo. Sitten paha koos. Sukassa muna. Tässä on dollari ja Jeesus. My God. Jeesus olisi voinut valita olla maailman rikkain mies. Ajattelin, että tääkin on vaan pikkusen mennyt rikki, niin tää voi laittaa vielä. Mut sit tuli Donald Trump. Oliks toi ranskaa? Trump. Donald Trump. Otan kermaa tänne vähän sen. Niin vähän, ettei se jää lillumaan sinne. Otetaan vaan vähän makua sinne. Laitetaan tästä vähän valkosipulisuolaa. Mä luulin, että tää on normaalia suolaa, mutta tähän pöllyää niinku valkosipuli. Ihan pikkusen mustapippuria tonne. Laitetaan sitten loput päälle. Paistilastalla vähän kuule näin kuule. Vatkataan sitä näin. En tiedä onko tuolla vattulia, mutta mä vatkaan näin. Kuha ei vastakarvaa vatkaa. Vanha vastakarva patkuli. Siellä lisää ja syödään lattialta vanha. Se oli selvä. Laitetaan täältä Potkulaudasta potkua siihen. Eli mitä siellä on? Älä sano potkulauda. Loukkaantunut kokki. Rullalaudalta kuule laitetaan tänne näin. Rullataan tuimasti statumin päältä. Kyllä. Tatum skateboards forever. Forever. Kettokeittiö saapuu skedepotille, niin Keittuu lauta. lauta tuoksuu kuule perunalta. Laitetaan tästä siihen vähän pekonia. Laitetaan sinne vähän juustoa tästä näin. Pitäisikö hommata terävä veitsi tänne? No pitää heittää kun ei oo millä kääntää. Toi on vittu. Älä nyt heitäs. En heitä. Et heitä. Miksi en heitä? Koska sit joudut siivoamaan. Joo, ei pahti loistunut. Okei. No niin, nyt on valmista tän kanssa.
Tää ei mahu tähän lautaselle, mutta on tää varmasti ainakin hyvä. Ei taida jäädä huomiseksi. Wax on? Yeah, man. Wax on. Ja me lähdetään tästä nyt kattoo, että mennään vähän tonne sivukadulle ja tää kaveri näyttää meille, että missä tää ravintola on, eli let's go. Yeah, let's go. Yeah, we go. Then we continue our adventure in Barcelona. Yeah. Even I'm not born last year, but I'm still enough lot of things here in Barcelona. Yes. So No we worry. have the experience Exactly. No worry, no chicken curry. Signore, signorita, Tuo modernin taiteen museon kannattaisi tehdä semmonen tutkimus, että kumpaa täällä jengi käy kattoo enemmän, skeittaamista vai taidetta? Pitäisikö meidän kuvaa se Fakify body tohon toiselle puolelle, siellä ei mun mielestä.